Etsiä Santa Claus lehdessä. 7 suojaa. Ottakaa suojaa. 10 tulla. 11. Päisvä. 14. Trötten. Sama Arne. 14. Fulton. 11. Nyt täällä Matti Hulkko. Edustamalla Paavo Kannimies. Siellä on oikeastaan hyvin Rovaniemellä joukkoja. Moni on Roksin juniorikoulun käynyt läpi ja aika monella on liigaotteluitakin vyöllään ja sitä kautta niin kuin aika kokenut porukkaa. Sen mä näkisin ehkä Santa Clausin vahvuutena, että heillä on pirun kokeneempi joukkue kuin mielenkiintoista nähdä, että onko sillä mitään vaikutusta tämän päivänä. Fyysinen joukkue ainakin mielenkiintoista, fyysisesti vahva joukkue ja erikoistilanteissa erittäin vahva. No joo, kyllä. Mutta jos tässä nyt katselee koko suhteita tuolla kentällä, niin en mä nyt näkisi, että Santa Claus on mitenkään hirveän paljon isokokoisempi joukkue, mutta fyysisesti se voi kylläkin olla, että kokeneemmat karjut tulee yleensä vähän lujempaa tilanteessa. No kyllähän se pitäisi näkyä kentällä. Se on vähän sellainen homma. Mutta nyt on taitava nuori näytäinen joukkue. Varmasti tulee haastaa kovasti. Ihan varmasti, että kyllä se sytyttää. Kuitenkin tämmöisiä pelejä tehdään ajanmukaisen pelaajia. Toisaalta se sytyttää kyllä Santa Clausinkin pelejä. Totta kai. Sinänsä hienoa, että tämmöisiä porukoita on suositussa. Saadaan tämmöistä kullotumiskulttuuria myöskin kylmään pohjasta. Vielä Santa Claus maalissa on siis maali ja vartio tänään. Kajoittelee tällä kertaa. Sieltä sitten pallo lakaisee pois, 23 antaa. Santa Clausin kenttäpelaajat otetaan numerojärjestyksessä käydään sitten nämä lisäksi 20 Grönvall, 30 Petäjäjärvi, numero 5 Jari Grönvall, numero 6 Santeri Viitasaari, numero 8 Jukka Markkanen, numero 9 Ville Ylipäiväniemi, 11 Matti Kutila, 16 Ville Syväjärvi, 22 Tuomas Ville-Peteri, 23 Rönvall. Ja Helsingin IFK:lla maalivahtina tänään Kennedy Wilson, pelaaja kentällä numero 3 Markus Tanner, numero 4 Petri Heinänen, numero 5 Liekko Koponen, numero 10 Sami Okkonen, numero 11 numero 14 Mirtti Kastrati, 17 Petrus Åström, 20 Jiri Jonas Kant, 21 Daniel Antra ja 2 Miikka Kärpäinen. Tänään Jani Järvinen, avustavina Arttu Hautamäki ja Antti Malas. Ja siinä voi odottaa vaikka sitten Santa Clausin pelijärjestystä.
näyttäisi siltä, että Kutilan Matti on yksinäisenä kärkenä ainakin tässä alussa ollut, että olisiko lähdetty kuitenkin sitten kaikki puolustusvoittaisella takkiin. Viiden miehen keskikentällä, mutta sanotaanko näin, että ryhmätyksessä on aika kokenut puolustus. Siellä on niinku hyviä kansallisen tason pelimiehiä. Kyllä monet tämmöisiä aika kirjoittamattomia kortteja suomalaisessa futiksessa loukkaantumiset, häirinneet ja muut. Esimerkiksi katsojien kannattaa kiinnittää huomiota tähän meidän vasempaan pakkiin numero 2, eli Mika Grön. Erittäin nopea vasenjalkainen puolustaja, joka tykkää nousta tuolta. Toivottavasti tänäänkin nähdään hieman nousua. Joo, näin. Mä kärsin aika paljon loukkaamisesta ja siinä urasekkaa. Että ei ollut siinä mielessä epäonnea paljon mitä onneksi on tänään mitään ketään. Sitten Taisillakin on varsinaisen syömähommassa, jos lasketaan ylipäätäkin, niin se on saanut lausuvaa aivan rannoissa aika suuri. Sitten Taisillakin on niin samaa Joo, Ykky on pieni kokoinen nopea pelaaja, joka kyllä paikkakulmaa iskee häkkää. Se on vasemmalta aika varmasti. Suurikin tää vasen laita tulee olemaan sattumaan. Toivottavasti mitä tekniikasta tuo vastaan. Syksy oli hyvä, mutta sen taustalla sanottiin erittäin vahvasti. Oltiin touko-kesäkuussa 8 ottelun voittoputkien myötä 23 pistettä, mutta syksy oli jonkun verran heikko. Olematta mitenkään huono kuitenkaan, koska se voitti. Mutta sillä pitää mennä kausia, ei tietenkin sitten ratkaista kautta. No joo, en mä näkisi siitä. Kuitenkin joukkueen vire on aika hyvä. En näkisi vireystiloissa olisi jotain. Ehkä se on Hifki, ei ole palannut 2 viikkoa. Niin aivan. Näkyykö se sitten otteessa? Niin se voi olla, että se kautta on ollut sen verran pitkä, koska tahti on ollut verkkainen tässä 8. 3 joukkuetta ja viikon välein on pelattu. Luilia on ollut 2 viikkoa tosin. Eikä se Luili ole ollut vaan treeniä tätä pelin varten. Yritelty proppia tätä peliä. Kelomiksen avaus on ensi vuorolla sivuudelta. Ei mitenkään silmiä kivelevän komeata peliä arvostaa. Helposti niinpä tilanteessa vastaan. No joo, tuskin kukaan muu. Mitä muuta odottakaan, että menee aikansa, että sillä lähet pääsee oikein sen rytmitykseen sisään. Tasasta hyvää.
vastasi peli. Stadion Mainos, .fi. Round of applause first half. Stadion Mainos. Siinä suhteessa verrassa 105 vuoteeseen. Kelistä sen verran, että on koko viikon oikeastaan satanut vettä ja ollut oikein sörskää. Jossa kalat kiinnostaa. Säälikalla on aina sitten kylmä, kun siellä pelataan kesällä tai syksyllä siellä aina. Nostetaan pinoskopista kyllä. Pelialustasta sen verran, molemmat on tottunut pelaa kyllä rikomuilla. Se ei Bändipeleistä tuommoista mittelin katsomassa. No, tulis porukkaa vai ei? Soitin pari kappaa lisää. Niin sä herätit ne tosta rotkissa. Ilmisen kuollut työtä peliaikaa keskellä. Joo, kaljapussi porukkaa. Minulle pohjoisen suunnasta, että Satu Klaus on erittäin erikoistilanteessa. Onko näin? No, ihan suoraan sanottuna en ole yhtään peliä tälle puolelle nähnyt, niin on vaikea ottaa kantaa. Mutta olen ruvennut tilastoja myöskään. Ja näin on vakuutettu minulle seuran taholta, että se on erittäin erikoistilanteessa. Se on siis Siellä on hyvät antajat ja jätkiä, jotka tulee hyvin tilanteeseen. Siellä riittää. No nyt on sellainen erikoistilanne. Sanotaanko näin, että siellä on esimerkiksi kärkimies Antti Kutila, niin on hyvä pääpelaaja, vaikka ei ihan koolla kuitenkaan ole tilanteessa. Peuran vapaa potku tosi kaukaa, mutta suoraan laukausta. Aki ja sellaisen myöskin suorittaa tarkasti maan. Joo, voitti eka. Klassinen. Klassisen positiivinen ajattelu. Kistoon meriin. Kilttäminen täyttäisi luovuttaa. Vahvasti 7 mestarilta, mutta siitä viimeisestä joo. 49. Joo. Ja sen jälkeen mentiin mukavasti eteenpäin, että 72 alkoi varmasti kaikkein aikoina sunniatussarjan järjestelmässä, koska silloin taidettiin suosikin 72, mutta putosi yllättäen silloiseen Suomessa Ivaria kanssa. Sitten se pääsi aina 4. divisioonaan asti ja edelleen se on samalla Korpi Violence. Joo, niin kuin voi Santa Clausta oikeastaan sen verran, että juurethan on niin Rovaniemen Reippaa ja Rovaniemen Lapin yhdistymisessä tuossa. Joo. Nyt sitten 90-luvun alussa. Pitkään on pelannut. Tässä käytiin vähän syvemmälläkin. Se on taas vähän niin kuin omalla tasolla. Sitten niin kuin vuoden ykkösen. Mutta nyt se sopisi aika hyvin. Joo. Siellä on vapaa paikka. Ei tietenkään. Tilaus. Ei ole kato kelloa. Se on hieno kausi. Rovaniemen vielä. Sitten pari 3 tilaa. Katsotaan saako se jatkaa. Vartio Aiemmin tiedät, että on ollut paljon valossa. Ja tekee vaan se silmään, niin on alkuneen värit silmään, koska Santa Claus Niin, onko sitten kuitenkin toi kotiyleisön tuki tuolla tai semmoinen paine, mitä sieltä tulee, niin